Hyvää huomenta. Nimeni on Pentti Toikkanen ja tämä ohjelma tulee joka sunnuntaa tähän samaan aikaan 8.30 täältä Helsingin lähiradiosta 100.30 MHz ja näitä voi kuunnella myöskin internetin kautta osoitteessa www.columbus.fi ja sitten se vinoviiva ja Pentti.Toikkanen. Ja rukoillaan vielä tähän aluksi. Herra, siunata sanoma, niin että se tyhjänä palaa ja kosketa jokaista, Herra, siellä uudista, siellä semmoisia, joka tarvitsee. Ja Herra, anna armolahjoja ja sinä tehdä niitä, jotka kuuntelee näitä hengellisiä ohjelmia, mutta eivät kuitenkaan ole tulleet pelastukseen saakka. Herra, kiitos, että sinä olet aloittanut työsi, Herra, sydämessä. Sinä viet päätöksiin työsi, Herra, saan nähdä suuri herätys, Herra, tässäkin maassa. Ja siunaa kaikkia näitä ohjelmia, mitä näitä on, Herra, ja niitä puhdista ne niin, että niin sinä voisit vaikuttaa niiden kautta. Herra, sinä näet nuo lähetystyöt kaikki, Herra, sinä olet lähettänyt heitä sinne. Vahinkota heitä, Herra, sielläkin monet ovat vaikeissa olosuhteissa ja alkeellisissa olosuhteissa väärien uskontojen keskellä, Herra, anna heille voima, vastaa heidän rukouksinsa, Herra, näet seurakunnan tilanteet ja ne suunnitelmat, mitä siellä on, Herra, siunaa sellainen, mikä sinusta ja sinun tulusta, mikä siellä tänäkin päivänä vaikuttaa, Herra, vaikuta sielläkin, jotka valtaa väärin, Herra, että he saisivat piston sydämeensä ja tekisivät parannusta ja tulisivat sinun yhteyteesi, Herra, uudelleen, uudista siellä mahdollisimman monta, olkoon Herra Jeesus Kristus nimesi ylistetty, aamen. Luetaan sitten tuosta Jaakobille 1.26. Jos joku luulee olevansa Jumalan palvelija, mutta ei hillitse kieltään, vaan pettää sydämensä, niin hänen Jumalan palveluksensa on turha. Että Raamattu puhuu tämmöisestä niin kuin kovaa sanoa siitä, että tuo kieli, että minkälainen jäsen se on, että miten se voi niin kuin tehdä turhaksi kaiken muu, mitä me teemme, vaikka me voimme antaa itsemme uhriksi, tai niin kuin siellä puhutaan, että vaikka me antaisimme itsemme poltetuksi, tai mitä tahansa meillä olisi, jos ei olisi rakkautta, ja sitten tuo kieli, se on niin kuin suoraan tulee sillä syvyydestä, sieltä tulee tuo, koska se tulee sydämestä, niin sieltä se paljastautuu sitten se lähtee, missä me olemme, siellä on paljon puhutaan sitä erilaisista lähteistä, saastuneista lähteistä, ja monestikin on sillä, että tuo Jumalan henki on joskus tullut ja uudistanut jonkun herätyskristillisen seuran, jossakin siellä ollaan nähty suuria herätyksiä Jumalan kirkkaan, Pyhän Hengen kirkkaan vaikutukseen, mutta sitten siellä on tullut niitä lihallisimpia työntekijöitä, ja siellä on sotkettu jalollansa niitä, ja sitten alettu niin kuin sitten lihassa toimimaan, ja se on saastunut, ja siellä alkaa olemaan sitten myöskin niitä seuraamuksia, että siellä on mielellään härjettyneitä paljon, ja sitten se ei olekaan enää se rahtis Jumalan henki vaikutus, ja siellä tulee tämän kaltaisia, ja sitten sieltä myöskin puheet alkaa tulemaan siellä sitten, kun väärä lähde alkaa vaikuttaa siellä sydämessä, niin se puheet ei olekaan enää oikein, siellä saa ihmetellä monta kertaa, miten sellaiset, jotka ovat pitkään jo olleet siellä jo on vanhuudessa jo, niin vielä opettavat täysin väärin siellä, ja että myyjän sitten ne yrittää olla jotain asiantuntijoita, vaikka niillä on kyllä koulutusta ja papinvirat ja kaikki on, mutta kuitenkin, koska se lähde on väärä, niin siellä myöskin opetukset on ihan väärä. Ihan siellä niin kuin yksikin siellä, joka on ihan maailman kuuluisempi, ja siellä en nyt nimeä vinti sanoa, mutta kuitenkin hänkin siellä opettaa, että no, siellä puhutaan, että Jumalan poistaa nuo itkut ja tämmöiset, niin se sanoo, että se tapahtuu jo täällä lopun ajassa, mutta näin niin kuin ei Raamattu anna sille mitään tukea tämmöisille opetuksille, vaan se on niin kuin kerran sitten otetaan kyllä, ei siellä ei ole itkoa, ei ajan aikaa, ei mitään silloin, mutta se on siellä kuoleman jälkeen. Nyt me alemaan tänne, Raamattu puhuu aivan päin vastoin, että nyt aletaan tämän lopun aikana, niin me tulee tuo vihan aika, ja Jumala ottaa meidät pois tätä vihan ajasta, ja sittenhän pyyhkii kyynelit pois. Kaikki tämmöisiä, niin kuin, se lähde sumentaa ihmisen, synti sumentaa ihmisen silmät, että ihminen ei enää näe, ja se opettaa ja puhuu, mitä sattuu, mutta siihen Jumala haluaa uudistaa, ja puhdistaa ne lähteet silloin, että, oikein, että silloin siellä oikein, silloin on silmät kirkkaita, silloin myöskin nuo tulee Jumalan sydämestä tuo, ja pyhän hengestä tulee nuo, mitä siellä julistetaan. Ja luetaan sitten lisää sieltä Jaakobista 3:6. Myös kieli on tuli, on vääryyden maailma. Kieli on se meidän jäsenistämme, joka taaraa koko ruumiin, sytyttää tuleen elämän pyörän itse syttyen helvetistä. Sillä kaiken luonnon, sekä petojen että lintujen, sekä matelian että merieläinten luonnon voi ihmisluonto kesyttää ja onkin kesyttänyt, mutta kieltä ei kukaan ihminen voi kesyttää, se on levoton ja paha, täynnä kuolettavaa myrkkyä. Kielellä me kiitämme Herraa ja Isää, ja sillä me kiroamme ihmisiä Jumalan kaltaisiksi luotuja. Samasta suusta lähtee kiitos ja kiros, näin ei saa olla, veljeni. Uhkuukos lähde samasta silmästä makeaa ja karvasta vettä? Eihän veljeni viikunapuu tuottaa öljymarjoja, eikä viinipuu viikunoita, eikä myöskään suolainen lähde voi antaa makeata vettä.
Että siinä puhutaankin siellä, että, no, että suola ei saisi tulla mauttomaksi, ja siellä se tulee silloin, kun jos mukaanutaan tämän maailman ajan mukaan, ja silloin tulee ne puhetkin myöskin maailman mielin mukaan, ja sitä on tänä päivänäkin hyvin paljon tuolla, ja saa kuunnella siellä, kyllä on, kyllä mielistellään tämän maailman asioita, ajetaan jopa niitä, ja ihan näkyvästi, ja ihan kuuluvasti siellä, ja sitten semmoiset, jotka opettaa väärin, ja julistaa näkyvästi väärin, siellä eivät usko, että Jumalan sana, ja sanovat sen julkisesti, että eivät usko tähän, mutta kuitenkin toivovat papin virossa, niin ne saa toimia ja niitä jopa sitten palkitaan ja ne saa, ne on oikein semmoisia kuuluisuuksia, mutta semmoinen, joka Jumalan sanan mukaan opettaa ja julista, niin se erotetaan seurakunnasta ja sitä jopa karajilleen sitten ja tämmöisiä, että täällä se henki ei vaikuta, se ei kestä tämmöistä raitista, niin kuin siinä sanotaan lopun aikana, että ne korvasyyn haalivat niitä opettajia, jotka sitten silottelevat heidän syntinsä ja synnilliset vaelluksensa ja heidän tapansa, ja se, mutta se ei tule viemään perille, se on sitä lavean divailusta, vaan se kaita tie vie taivaaseen, mutta sinnekin sitten semmoinen, joka ei uskota osaton luulee, että siellä kainalla tiellä on sitten semmoista ankeita elämää, että siellä kiikkustuulissa luetaan niitä Jumalan sanaa ja sitten lauletaan niitä virsiä, mutta näin se ei ole, vaan silloin saadaan kokea todellista iloa, ei sillä laveantiin vaelluksella, ei siellä iloa tule, ei tämän maailman ilo tule, monikin siellä hakee tämän maailman iloa, sieltä ei tule sitä todellista iloa, vaan se tulee Jumalan yhteydessä ja se tulee siellä kainalla tiellä ja siellä saa sillä taivashetkiä kokea ja siellä sitten sydän tyynyttyy. Ja tässä varoitetaan niin sitten kovien sanontusta kielestä, joka on se väärinen maailma, ja sitten se sitten se siellä se syttyy helvetistä oikein, koska se tulee sieltä, ja sydämen kyllynistä suu puhuu, ja sitten niin kuin ja tässä sanotaan, niin kuin ihminen on käsittänyt tuommoisen niin kuin kaikkien matelijat ja merielämät kaikki, ja niin kuin siihen aikaan jo niin kuin tänä päivänäkin on niin kuin ihan sukupuolta on kuolleet kaikki. Ihminen on itsekäs ja se ei ajattele muuta kuin omaa itseänsä, omaa parasta, se omaa taloudellista kasvua. Sitähän se pitää aina olla, mutta kuitenkin sitten semmoinen, mikä tulee sitä sydämestä, sitähän se ei voi sitten käsittää, koska se tulee sieltä pahuudesta. Ihminen ei ole puolueeton, on kaksi voimaa, on hyvä voima ja pahan voima, ja ihminen on aina jommankumman kuljetettavana, ja siellä on semmoinen ihminen, joka on sitten Jumalasta syntynyt, pyhästä hengestä, niin ainoastaan semmoinen voi valtaa oikein, mutta semmoinen, joka valtaa tämän maailman hengen, tuon pahan hengen, niin sen kuljetettavana, niin siellä on myöskin ne teot on sitten sellaisia, että ne on pahuudesta, ja siellä myöskin se tulee sitten se lähde myöskin sitten, ne puheet ja kaikki on sitten sen kaltaisia, mutta sitten on sellaisiakin sitten semmoisia lihallisia, jotka sitten samassa suusta lähtee kiitos ja kirous, näin ei saisi olla velje, niin tässä niin kuin, ja sitten varoitan, että uhkuuko sama lähde niin kuin sitten makeaa ja karvosta vettä, ei se ole niin, vaan siellä on se puolinainen sydän silloin valtaa, ja sitten niin kuin siellä sanotaan, siunatkaa, siihen teidät on kutsuttu, ja ei meidän tulisi lähteä sillä tavalla parjailemaan, vaikka sitä itsekin saa kokea, saa parannusta tehdä aina, kun kokee semmoista vääryyttä, niin siellä sitten hyvin helposti antaa samalla mitalla takaisin, mutta silloin kun on voitelussa, silloin kokee, että Jumala murehtuu, ei saisi lähteä, niin Jumala sanoo, että minun on kosto, älkää kostako sillä, ja Jumala kyllä sitten huolehtii, ja sitten kun me tajuamme, että ei se ole se ihminen, joka sitä tekee, meillä ei ole taistelu liha eikä verta vastaan, vaan tässä avaruus olevan maailman näitä pahuuden henkiolentoja vastaan, silloin kun me siunaamme noita ihmisiä, silloin kun me rukoilemme heidän puolestansa, niin he vapautuvat näistä riivoja valloista, ja silloin saadaan kokeja, että ihminen muuttuu, ja sen on saanut monta kertaa kokeja, kun toimii Jumalan sanan mukaisesti, niin työpaikalla kaikki, jos on hankala ihminen, alkaa rukoilemaan sen puolesta ja siunaamaan sitä, niin se muuttuu tuo ihminen, koska se paha on, se tulee sidotuksi siinä ihmisessä, niin kyllä sitä saa sitten, jos lähtee sille väittelyn tielle ja ottaa samat aseet, pahuuden aseet, niin kyllä siellä sitten saa sitä tehdä, ja sillä tulee se lihansuus sitten ja muut sitten. Luetaan ensimmäinen Johannes 3.17. Jos nyt jollakin on tämän maailman hyvyyttä ja hän näkee veljensä olevan puutteessa, mutta sulkee häneltä sydämensä, kuinka Jumalan rakkaus saattaa pysyä hänessään. Lapsukaiset, älkäämme rakastako sanalla tai kielellä, vaan teossa ja totuudessa. Että se monellakin on sitten se kielellä vaan tuo Jumalan tunnustus ja se uskonnollisuus, mutta se pitäisi olla teossa ja totuudessa, että siinä oma oikeassa uskossa on oikeat teotkin sillä, ja se ei ajattele aina sitä omaa minää, eikä ajattele sitä vaan silloin, mitä tässä maailmassa on, vaan sen kukkaro on siellä taivaassa, se ajattelee sitä, niin mitä taivaallisia asioita, ja se tietää, mistä se siunaus tulee. Silloin, kun me ruokimme ja vaatetamme ja ajattelemme, ja toimimme Jumalan sanan mukaisesti, niin kuin siellä Jeesus Kristus antaa, niin julettelee siellä, ketkä ovat autoa, ne, jotka sitten ajattelevat niitä toisen etua, ja autoa pitää antaa, kun ottaa, niin silloin siellä tulee sitten Jumalan siunauksen. Niin kuin tänä päivänä eletään lopun aikana, ja vatsa on ihmisten Jumala, ja siellä varoitetaan Jumalan sanasta juuri tässä lopun ajasta. Silloin
silloin, silloin katoaa tuo ensimmäinen rakkaus ja se rakkaudet muus tulee sinne ja kaikki tällainen. Ja me elämme näitä aikoja ja lopumuksen aikaa, mutta kuitenkin Jumala vielä tänäkin päivänä vaikuttaa. Monen, sillä saa lukea noista suurista herätyksistä. Jumala vielä uudistaa ja Jumala vaikuttaa ja ihmisiä tulee uskoon. Nyt kun ihmiset katselevat tänä maailman menoa, kaikilla alkaa olemaan sellaista, niin kuin ihmiset menee toivoisia. Raamat sanoo, että ihmiset pelkäävät, mitä tuleman pitää, koska taivot ja voimatkin järkkyvät. Ja sitten ihmiset on kuin kuohuva meri, ihmiset kuohuvat. Katselemme tänä päivänä, katselemme noita uutisia, kyllä siellä on mellakoita ja siellä on kaiken näköisiä. Ja sitten on myöskin luonnossa alkaa olemaan sellaisia uutisia, että siellä tulee tulvia ja tulee maanjäristyksiä ja tulee kaiken näköisiä. Ja kaikki kun nämä sitten summaa yhteen, niin näkee ja sitä lukee Jumalan sanasta, niin se toteutuu. Yksikään Jumalan sana ei ole jäänyt toteutumasta, niin kuin siellä joutuu niin Jumalan rohetatkin sitten vanhasta esimerkiksi sanomaan ja joutuu tänä päivänä. Ihan Jumala kun lue kaiken, niin, ja ennen maailman perustamista hän valitsi menettyä Jeesuksessa Kristuksessa pelastuksen, niin hän näki alun ja lopun yhtä aikaa, että yksikään Jumalan sana ei jää toteutumatta. Se on viimeisenä multien päällä, kaikki muu häviää, mutta jos me panemme toivomme Jumalan sanaa, niin silloin myöskin sana kokea, että meillä on rauhaa tämän kaiken tämän keskellä. Me näemme, miten Jumalan silmät ja Jumala antaa meille oikein, vaikuttaa meidän sydämissä, tulee meidän sydämemme uusi syntymisessä, niin silloin me näemme, miten kuin Jumala näkee, ja me näemme, meillä on toivo. Me tiedämme, että Jumalan sanan mukaan kaikki käy, mutta kaikki sitten tapahtuu niin kuin kirjoitettu on, ja silloin siellä on myöskin hieno tulevaisuus sellaisella, joka luottaa Jumalan sanaa, mutta siellä ei ole mitään toivoa Jumalan sanan ulkopuolella valtavalla ihmisellä eikä lihallisella kristityllä, jotka sitten yrittää ottaa tästä maailmasta kaiken ja nämä nautinnot ja kaikki. Kyllä siellä on niitäkin nautintoja ja moni lähtee sille. Ja niin Raamattu varoittaa, että ihmiset lopun aikana lähtee niitä villitseviä henkiä seuraamaan ja menevät pois Kristuksesta ja kuolevat hengellisin kuolemaan ja tulee tuon luopumuksen aika. Mutta Jumala julistuttaa evankeliumia, että on toivo, mutta se toivo on vain Jeesuksen Kristuksen, jos me pysymme hänessä. Niin kuin Jeesus sanoi, joka pitää minun sanaa, niin se rakastaa minua. Ja siinä on se sitten, että Raamattu antaa, että jos me vaellamme Jumalan sanan mukaan, silloin me rakastamme Jeesusta. Ei sillä sanan ulkopuolella ole toivoa. Luetaan ensimmäinen Pietari 3:9. Älkää kostako paha pahalla, älkääkä herjausta herjauksella, vaan päinvastoin siunatkaa, sillä siihen te olette kutsututkin, että siunauksen perisitte. Sillä joka tahtoo rakastaa elämää ja nähdä hyviä päiviä, varjenkoon kielensä pahasta ja huulensa vilppiä puhumasta. Tämä on sitä todellista Uuden testamentin evankeliumia. Siellä varoitetaan paljon ja sitten siellä kielletään, että ei saisi kostaa paha pahalla ja eikä herjausta herjauksella, vaan siunata. Ja silloin, että siunauksen perisi, että sieltä tulee se siunaa silloin. Ei Jeesus Kristuskaan siellä parjannut ihmisiä, vaan hän siunasi ja hän sitoi niitä pimeyden valtoja ja hänellä oli valta ja ihmiset kaikilta tulivat. Hän ei voinut kaupunkikaan mennä, kun kaikilta tultiin hänen tykönsä, koska ihmettelemään niitä armon sanoja, joita hän puhui. Ihmiset siellä sitten lihallisetkin, niin kyllä ne julistaa sitä tuomiota, mutta ne väärällä tavalla. Ne ei näe sitä, että mikä siellä aiheuttaa tämän. Se pimeyden valta, jonka vallassa nämä ihmiset on, se vaikuttaa siellä. Se hyökkää niin kuin hyönä köykättiin Jeesusta Kristusta vastaan aina. Ne ihmettelin, että miksi sä menet sinne, kun ne yritti sinua tappaa. Niin jos olet joka valta päivällä sitten, niin se ei joudu hankaluuksiin. Ja hän tiesi aina, minne hän on menossa. Niin Jumala kuljettaa uskomaisiakin. Siellä saa aina lukiakin sellaisia, kun ne kirjoitetaan elämän kertoa, mitenkään ihmeellisellä tavalla Jumala on kuljettanut ja kuljettaa tänäkin päivänä. Sillä tänäkin päivänä ihan enkelit sitten auttaa. Ja luin juskin sen lusti tässä niin kuin jouluaikaa yhdenkin kirjan, missä niin kuin semmoinen henkilökin oli piirityksessä kaupungissa ja sieltä ei pääsy millään, sieltä loppui sitten vesi ja hän sitten oli pienen lapsen kanssa siellä, semmoinen nuori nainen siellä ja yksin siellä, sitten hän lähti vaan siellä ja sitten hän tuli siellä, semmoista katuesteitä oli kaikkia, mutta hän sitten ei päässyt lapsen kanssa yli siellä, siinä tuli semmoinen 2-metrinen mies, ei puhunut mitään, otti sen lapsen olalla ja meni ketterästä yli ja hän vaan seurasi perässä ja vei hänet sinne perille sitten ja sitten se mies kääntyi eikä puhunut edelleenkään mitään ja hän hävisi yhtäkkiä siitä ja sitten niin johan tämä oli enkeli sitten ja sitten hänelle hän sanoi, että hän tuli sieltä paikasta, niin kukaan ei uskonut sillä tavalla, että se on mahdotonta, se paikka oli piiritetty, sieltä ei voinut tulla, mutta kun Jumala
että enkelini hän voi tänäkin päivänä auttaa, ja ne on lähetetty juuri uskovia varten, ja niin kuin se toimi silloin alkuseurakunnan aikana, se toimii tänäkin päivänä, Jumala muuttumaton, Jeesus Kristus on muuttumaton, sinäkin, joka älät siellä pimeän kiusattamalla, sinä tavalla monta kertaa uskovatkin joutuu sellaisiin, että tuntuu, että täytyy älä ihan uskosta, tuntuu sellaisia vaikeuksia, että ei enää näe oikein toivoakaan, ja sillä tavalla, ja monikin joutuu sitten vanhankin kristitty joutuu kokemaan, että mitenkä, onko tämä kaikki niin kuin todellista, että mitä ennen on ollut sillä ylistyksessä ja kaikkia on saanut kokea Jumalan läsnäoloa, että yhtäkkiä on, siellä voi joutua vuosiakin elämään sellaisessa korvi maisemissa, että ei tunne sitä Jumalan läsnäoloa ja se joutuu sitten oikein huutamaan sieltä, Herra, missä sinä olet, ja sitten yhtäkkiä sitten sillä avataankin nuo taivaan portit, täytetään pyöllä hengellä ja tulella, saa uudelleen tuon voitelun, niin silloin tulee tuo Jumalan yhteys oikein tuoreeksi, Jumala on kyllittää meitä monta kertaa tällä tavalla, että me emme vaan näkemisessä vaan uskossa, Jumala vahvistaa meidän uskoamme, monta kertaa me rukoilemmekin asioita, niin se tulee aina viime hetkessä, että Jumala haluaa vahvistaa meidän uskoamme tähän Jumalan lupauksiin, Jumala on voimallinen tänäänkin päivänä ja auttaa siellä, meidän pitää lukea Jumalan sana ja uskoa siihen, ja niin kuin Abrahamkin hän uskoi, vaikka ei luonnollisia silmillä ollut mitään toivoa, että 100-vuotiaatkaan voisi juontaa lähellä, siellä voisi tulla mitenkään rastaksi tai synnyttää ja tällaisia, mutta kuitenkin kun Jumala sanoo, hänellä on voima tehdä mitä tahansa, hän tekee tänäänkin päivänä kaikkia näitä asioita, hän antaa herätyksen tähänkin maahan, ja hän on antanut vaikeuksiakin, hän puhdistaa puimatantereen siellä, ja hän siivilöi siellä, siellä on paljon semmoisia lihallisuutta puolella sydämellä, ja valtavia, ja niitä on semmoisiakin paljon, jotka sitten ovat henkeltään kuolleet, tai se usko on sellaisia, että ei ole koskaan uskoon tulleetkaan, heillä on se pään tietoinen, askarrottuinen näillä asioilla, ja se näkee kyllä heidän sitten, kun kirjoittaneet, vaikka ne on jumalaisoppineita, kun ne kirjoittaa noita kirjoja ja raamatun silmitysteoksia, niin sieltä hän näkee paistaa oikein se, että nämä ei ole ihmiset, ei ole koskaan uusi syntyneitä, vaikka ei pitää itsensä jumalaisoppineena, ja heidän puheistansa se käy ilmikin siellä, he eivät usko edes näihin asioihin, raamatun asioita selviin, raamatun lupauksiin ja profeetoihin, koska ei se paha henki voi tunnustaa Jeesusta Kristusta Herraksi lihan tunneiksi. Luodaan sitten Filippiläiselle 2.9. Sen tähden onkin Jumala hänet korkealle korottanut, antanut hänelle nimen kaikkia muita, nimiä korkeamman, niin että kaikkien polvien pitää Jeesuksen nimen notkistuvan, sekä niiden, jotka taivaassa ovat, että niiden, jotka maan päällä ovat, ja niiden, jotka maan alla ovat. Ja jokaisen kielen pitää tunnustamaan Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus on Herra. Ja se, tässä niin kuin Jumalan sana sanoo, että jokainen kieli kerran tulee tunnustamaan Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus on Herraksi, ja se on se juuri avaintekijä, että milloin sinä teet sen. Teetkö tänä elämän aikana? Silloin sinä pääset taivaaseen, jos tunnustat sen ja pyydät Jeesus sydämesi, että hän tulee sinun sydämesi, mutta sitten sinä teet sen kuoleman jälkeen. Silloin silmät avataan, ja silloin sinä näet, että sinä joudut väärälle puolelle, niin kuin siellä joutuu se rikas mies silloin, ja hän ei usko näihin asioihin, vaikka siellä hänelläkin oli se todistaja siinä, kun oli tuo Lasarus siellä, paisi tässä kansa hänen portteensa pielensä ja yritti syödä niitä muruja, mitä hänenkin pöydästä se tipahteli, mutta niin kuin, se on rikkailla aina se kova sydän siellä, mutta kuitenkin sitten kumpikin kuoli, niin se on aina ihmisen osa, ja sitten se heräsivätkin eri paikoissa, se rikas heräsi vaivoissa ja tuskassa ollessaan, sitten kyllä hänestä tuli evankelista, kyllä hän uskoi näihin asioihin, mutta hän yritti, että Jumala, että Abraham näki sen, hän näki siellä sen Lasaruksen siellä ihan uunissa siellä Lasaruksen helmassa siellä taivaassa, ja että siellä oli kaikki kipu oli väistynyt, ja tämä hetken kestävä ahdistus tällä maan päällä oli vaihtunut ihan kaikkiseen elämään, ja hän jo Lasarus sai siellä ihan kaikkisesti elää siellä Jumalan kirkkaudessa, missä ei ollut kipua ja kärsimystä, vaan hyvä olo siellä, ihan kaikkinen ei ollut aikaa ees, mutta hän joutui siellä kokemaan sitä tuskaa ja vaivaa, ja Raamattu sanoi, että niitä vaivataan aina ihan kaikkisesti, että kyllähän sitten yritti, että jos lähetetään siis se Lasarus kuolleesta sinne tai niin joku sillä sitten kertomaan näille, että eivät tulisi hänenkin omaisensa sinne, että tähän vaivan paikkaan, että tekisivät parannukseen, uskoisivat Jumalan sanaa, mutta siellä se sanottiin, että eivät te usko, vaikka joku kuolestakin nousisi, jos siellä sydämessä on se epäusko ja yritetään järjellä selittää näitä asioita, ja vaan Jumalan sanaa voi sitten murtaa, niin kuuleminen tulee Jumalan sanasta ja sitten ja siellä Jumala haluaa vaikuttaa sitä uskoa sitten, niin, ja tuskinpa tuo olisi, jos Lasarus olisi sitten lähetettykin nousu kuolleista ja olisi mennyt sinne julistamaan, niin tuskin se olisi päässyt sinne kuolle, että tuskin olisivat uskoneet, että hän on edes kuollutkaan, tai sillä aina jotenkin selitetään, että joku, niin kuin tänäkin päivänä, siellä
On paljon todisteitakin, kaikki näköisiä asioita, ja tänä päivänäkin herätään kuolleista, siellä olen lukenutkin niistä, ja vaikka siellä on paljon kyllä teskentelijoita, jotka sitä ei olekaan, haluaa vaan sitä ihmiskunnia, mutta kuitenkin kyllä siellä on taitojakin, ja Jumala toimii alkuseurakunnassa, toimii tänäkin päivänä, Jumala on muuttumaton, ja tänäkin päivänä herätään kuolleista, ja tulevinäkin päivinä, niin kauan kuin Jeesus Kristus tulee, niin sitten otetaan pyhänkin pois, ja silloin tämä maailma joutuu pahan valtaan, ja seurakunta otetaan pois, ja Jumala kutsuu tulemaan siihen, ja et kuulumaan tuon Kristuksen seurakuntaan, joka on Kristuksen ruumis, ja siihen sitten Jumala itse kunkin asettaa sitten oman tehtävänsä siitä armolahjoja, jakaa sen mukaan, kun hän hyväksi näkee, ja siellä saa kokea sitten, kuinka Jumala on sydämessä, kuinka siellä on sitten kaikki kohdallensa, ja tietää, mihin on uusi syntynyt, on syntynyt Jumalasta, ja taivas tulee kodiksi, tulee tuo taivaskaipu, ja sitä ennen ei ollut, ja silloin kavahtaa noita kaikkia syntiä ja kaikkia, koska se lähde, se Jumalan pyhä hengen lähde, ja haluaa pyhyyttä ja vanhurskautta, ja haluaa olla miellyttää Jumalaa, ja se Jumala vaikuttaa tuota tekemistä, ja kaikkea se tulee lahja vanhurskaus, se tulee ylhäältä. Ja luetaan vielä yksi korinttolaisen 13.1. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelin kielellä, mutta minulla ei olisi rakkautta, olisin minä vain helisevä vaski tai kilisevä kulkunen. Ja meidänkin puheet sitten, ne on tällaisia silloin, jos siellä ei ole sitä Jumalan rakkautta, ja se ei tule meistä, vaan tuo Jumalan rakkaus on vuodatettu pyhän hengen kautta meidän sydämiimme. Tuo evankeliumi on tällaista, että kaikki tulee ylhäältä Jumalasta. Jumala tahto tarjoaa tällaista ihmeellistä armoa, ja tämän elämän aikana meidän pitäisi ymmärtää tämä ja ottaa vastaan, ja uudessa syntyä pyhästä hengestä. Silloin semmoisessa ihmisessä alkaa loistamaan sitä taivaanlista, ja mihin nämä meneekin, se taivas tuoksu on sille. Me olemme tuoksuna ja kirjana, Kristuksen kirjana ja tuoksuna tällä ajan keskellä, ja semmoinen ihminen on, ja se vetää toisia ihmisiä niin kuin yhteyteensä, ja ihmiset näkevät, että tuossa jotakin, ja se vaikutus on sellainen, ja ihmiset tuntevat syntisyyttä ja syyllisyyttä, ja niin kuin olen lukenut erästäkin, siellä hän meni junaan, ja joskus silloin, ja niin koko se junavaunu lankesi polville, ja ne alkoivat itkemään syntejä, ja sanoi, että miksi sinussa on tuommoinen vaikutus, että me tulemme syntiseksi, koska Jumala henki oli niin vallannut ihmisen, että kaikki halusivat tehdä parannuksia. Siinä tuli parannuksen ihan sitten rukous koko siitä, ja ihmiset halusivat tehdä parannusta synneistänsä. Niin semmoinen Jumalan pyys oli tuossa ihmisessä, että koko se junavaunu halusi tehdä parannusta. Ne tuntivat syntisyyttä, ja pyhä henki on tullut tekemään, näyttämään todeksi synnin, vanhurskauden ja tuomion. Ja pyhä henki haluaa sinunkin kohdallasi osoittaa, että sinä olet syntinen ihminen. Sinä tarvitset välimiehen, sinä tarvitset Jeesuksen Kristuksen. Ei ole muuta nimeä meille annettu taivaan kannen alla, missä me voimme pelastua kuin Jeesuksen Kristuksen. Ota hänet vastaan. Jumala tarjoaa hänet. Vain hänen kauttaan sinä voit päästä Jumalan tyköön. Tarvitaan tuo välimies. Niin kuin Jopinkin siellä siihen aikaan jo näki. Jeesus Kristus oli jo vanhan testimin aikaan, että minulla on välimies siellä ja minun puolustaja. Sinullakin on puolustaja Jumalan tyköä, ja kuoleman jälkeen hän on sinun siellä puolustajana, ja hän näyttää ne kätensä haavat, se on sinun puolestasi. Jo. Silloin sinun ei tule mitään tuomiota niille, jotka Jeesuksen ja Kristuksessa ovat. Sinä pääset taivaaseen Jumalan luo sinne, mutta vain sillä, että Jeesus Kristus tulee sun sydämeesi. Sitten täällä on tämmöisiä niin kuin sitten varoituksia, että luetaan vielä tuo Luukas 44. Sillä jokainen puu tunnetaan hedelmästä, eihän viikunnalta korjata orjan tapporoista, eikä viinirypäleitä korjata orjan ruusupensaasta. Hyvä ihminen tuo sydämessä hyvän ruusansta esiin hyvää, ja paha tuo pahasta esiin pahaa. Sillä sydämen kyllynistä suu puhuu. Miksi te huudatte minulle, Herra, Herra, ettekä tee, mitä minä sanon? Jokainen, joka kuulee tulee minun tyköni ja kuulee minun sanani ja tekee niiden mukaan, minä osoitan teille, kenen kaltainen hän on. Hän on miehen kaltainen, joka huonetta rakentaessaan kaivoi syvään ja laski perustuksen kalliolle. Kun sitten tulva tuli, syöksetti virta sitä huonetta vastaan, mutta ei voinut sitä horjuttaa, sillä se oli hyvästi rakennettu. Mutta joka kuulee eikä tee, se on miehen kaltainen, joka perustusta panematta rakensi huoneensa maan tai pinnalle, ja virta syöksetti sitä vastaan, ja heti se sortui, ja sen huoneen kukistuminen oli suuri. Ja meidän pitäisi ajatella, millä me rakennamme. Jos me rakennamme sinne kalliolle, Jeesus Kristus on se kallio, jos me rakennamme tuonne kalliolle, niin se kestää tulevat myrskyt, mikä tänäkin päivänä me näemme, katsomaan ihan uutisia, me näemme noita myrskyt lähestyvät, ja lopun aikana Raamattu sanoo, että ne lisääntyy, ja tulee tuo Jumalan tuomio, mutta sitten tuomioiden jälkeen tulee sitten tuo 1000-vuotinen valtakunta, mutta Jumalan omat otetaan pois sinne tästä vihan ajasta, jos sinä haluat päästä tuohon, saada suojan ja turvan näitä tulevilta päivillä.
syrjiltä ja ahdistukselta, mikä tulee tätä maanpyrillä, koettamaan kaikki, jotka täällä maanpyrillä ovat, niin sinun pitää perustaa elämäsi kalliolle, Jeesus Kristuksen kalliolle, tuon Jumalan lupauksiin. Mutta jos sinä rakennat jollekin muulle, sinä rakennat hiekalle ja se ei tule kestämään tulevina päivinä. Ja Jumala haluaa siellä semmoiset puolinaisella sydämellä vaeltavallekin ihmisellä kohdata sinua. Uudistaa sinun uskosi, täyttää pyhällä hengellä ja tulilla, niin silloin ei lihanimoa täytä. Jumala katkoo nuo kaikki helmasynnit ja kaikki siellä, ja tarvitsee tehdä kompromissia, valtaa puolinaisella sydämellä ja antaa tämän maailman henkin oikein kuljettaa, vaan ne, jotka Jumalan henki kuljettaa, ne on Jumalan lapsia. Siellä on paljon myöskin kuulijoita ja joukossa niitä, jotka eivät ole kokeilleet uudeksi syntymistä, ja Jumala haluaisi siellä kohdata sinua. Ja Raamattu on antanut meille sitten niin kuin varoittavan siellä tapahtumaketjuja, se oli tuo, silloin kun evankeliumi julistetaan Samariassa, ja sitten Filippus meni tuohon Samarian kaupunkiin ja saarnasi heille Kristusta. Ja kansa otti yksimielisesti vaaren siitä, mitä Filippus puhui, kun ne kuulivat hänen sanansa, ja näkivät ne tunnustivat, jotka hän teki. Ja, mutta sitten tässä, niin kuin, sitten tässä puhutaan siellä, vielä, että mitä tapahtui, sillä monissa, jos oli saastaisia henkiä, ne lähtivät ulos huutaan suurella äänellä, ja moni halvattu ja rampa parani, syntyi suuri ilo tuossa kaupungissa. Mutta tässä sitten on sellainen varoittava esimerkki, että ne iloitsivat siinä kaupungissa, mutta ilman uudeksi syntymistä ja kun apostolit sitten, jotka olivat Jerusalemissa, kuulivat, että Samaria oli ottanut vastaan Jumalan sanaa, ne lähettivät sen tykönsä Pietari ja Johannekseen. Ja tultua sinne nämä rukoilivat hänen edessänsä, että he saisivat pyhän hengen. Sillä hän ei ollut tullut vielä yhtäkään heistä, vaan ne olivat ainoastaan kastetut Herran Jeesuksen nimeen. Silloin ne panivat kätensä heidän päällensä ja he saivat pyhän hengen. Että tässä niin kuin nähdään, että nuo apostolit tulivat sinne ja ihmettelivät, kyllä ilottiin herätyksestä, jota ei ollutkaan. Ei siellä, missä ei ole pyhä henki sydämessä, siellä ei ole todellista herätystä, siellä ei ole uudistus synnytty. Sitten vasta, kun pyhä henki tulee sydämeen, silloin uudistus synnytään. Tässäkin, vaikka he olivat kastetut Herran Jeesuksen nimen, he eivät olleet uudistus syntyneet. Että varmista sinäkin, joka olet tällaisessa elämäntilanteessa, sinä et ole aivan varma, oletko uudistus syntynyt. Siellä monikin on jo lähtöhetkellä siellä kuoleman rajan, siellä on sairauksensa keskellä, ehkä sairaala sitä muuta. Niin varmista, oletko varmasti, onko Jeesus Kristus varmasti sinun sydämessäsi. Ja me emme tiedä huomisesta päivästä, liikenteessä kaikkialla kuolee ihmisiä ja veritulppeja sydämiä pysähtyy, kaikkialla saa lukia noita. Anna elämäsi Jeesus Kristukselle, varmista, onko Jeesus Kristus sinun sydämessäsi. Jos sinä et ole koskaan sitten tullutkaan uskoon, niin saat aina kaivon tätä asioita, niin älä siirrä tuota päätöstä enää. Ota tänä päivänä Jeesus Kristus vastaan. Tänään on pelastuksen päivä, Raamattu sanoo. Ja rukoilkaa kaikki ja pyytäkää Jeesus sydämeen, niin saatte ihan kaikki sen toivon. Tahdon johdottaa tätä. Rukoilkaa minun perässäni ja pyytäkää Jeesus sydämeen. Herra Jeesus, minä uskon, mitä Raamattu sanoo sinusta. Sinä olet Jumala, Immanuel, Jumala meidän kanssamme. Sinä tulit lihaksi ja sinä kuolit minun syntyni tähden ja sinä nousit taivaaseen. Kiitos Jeesus, että sanasi mukaan annat kaikki minun syntyni anteeksi juuri nyt. Herra, sinä tiedät kaikki minun syntyni. Kiitos, että annat ne anteeksi juuri nyt. Tulet juuri nyt minun sydämeeni ja uudistytät minut juuri nyt. Kiitos, Herra Jeesus, että olet minun Herrani tästä hetkestä lähtien. Minun Herrani ja minun Jumalani. Kiitos, Herra Jeesus. Aamen. Nyt minä julistan sinulle Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kaikki sinun syntisi on anteeksi annettu. Ja nyt kiität tästä ja rukoilet ja luot Raamattua päivittäin. Ja sitten hän uskoo sitä yhteyden. Olet siunattu Jeesuksen Kristuksen nimessä. Haluan rukoilla kaikkiin puolesta. Herra, kohtaa nyt näitä, jotka teki tuon uskon ratkaisun. Vedä heidät oikeisiin seurakuntiin ja johdata heitä, niin kuin sä sanot, sä kuljet niitä, jotka käy rukoilen, Herra. Ilmesty heidän elämänsä. Poista kaikki ne kahleet ja kaikki syntikahleet, niin kuin sä lupat, Herra. Ja kiitos, että saavat oikein palvoa ja ylistää sinua, Herra. Kiitos, Herra, herätyksestä. Ja näet, Herra, siinä on sairautta, paljon sairautta, uskovastikin keskuudessa, Herra. Kiitos, sinä olet kantanut meidän sairautemme, Herra. Sinä vaikutat nyt jo, olet vaikuttanut jo tämänkin puheen aikana, Herra. Kiitos, että vaikutat juuri tällä hetkellä. Lasket kätesi kaikkien sairaiden päälle, halvattuneiden, rullatuolissa olevien, kaikkien sävyypä sairaiden puolelle, kaikkien päälle. Mikä sairaus oli liian vaikea? Jeesuksen Kristuksen nimessä, halleluja. Kiitos, että kaikki sairaudet voivat murrettu voima Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos, Herra Jeesus, että tulee paljon kiitos aiheita ja Herra, sä näet siellä taisteluita, helmasyntejä ja kaikkia, Herraa. Kiitos, sinä kohtaat kaikkia sellaisia sairaaloita, kaikkia tämmöisiä, niin kuin, mitä siellä on, sellaisia sairaaloistakin sellaista taipumuksia. Herra, kiitos, sinä murrat kaikki sairaiden vammat, kaikki tuommoisen pimeyden vallat, kaikki helmasynnit on murrettu Jeesuksen Kristuksen nimessä, halleluja. Kiitos, Herra Jeesus, halleluja. Ja riivoille vammat on murretta voimaa, mä käsken ulos Jeesuksen Kristuksen nimessä, halleluja. Moni saa kokeja parantumiseen, ehdytymiseen ja vapaantumista. Kiitos, Herra Jeesus, ja
ilmesty tulevina päivinä on tilaisuuksia, missä sinua palvotaan ja ylistetään. Anna sinun henkesi läsnäolo ja uudistakuu kaikki toiminta, mitä siellä toimitaan, Herra Jeesus. Olkoon nimesi ylistetty, halleluja, aamen.